kaiken kaikkiaan, jos sanotaan muutama sana ensin Lundalogiikista, niin mehän ollaan siis Pohjoismaissa toimiva yritys. Ruotsista ollaan lähtöisin, siellä on meidän kotimarkkinat ja me itse kehitetään, myydään, toimitetaan ja tuotaan meidän omia asiakashallintajärjestelmiä. Meillä on asiakkaita näiden 25 vuoden aikana kertynyt ihan hirveästi eri toimialoilta ja joitakin näistä on esitettynä tässä alla. Tänään kuitenkin aiheena tosissaan rakentaminen ja nimenomaan siitä kulmasta, että yritykset, ketkä tarjoavat rakennusprojekteihin omia tuotteitaan ja palveluitaan, niin miltä se CRM-järjestelmä siellä sitten voisi näyttää. Mutta pidemmittä puhetta, niin ihan lyhykäisyydessään, kun CRM:stä puhutaan, tai yleensä, että miksi sitä käytetään tai mikä se ajatus siinä on, niin siitä lähdetään liikenteeseen, että luodaan järjestystä siihen olemassa olevaan työskentelyympäristöön. Eli kaikki asiakkuuksiin ja muihin kontakteihin liittyvä tieto löytyisi yhdestä paikasta, yhdestä järjestelmästä, missä se olisi kaikkien käytettävissä. Päästäisiin eroon sellaisista niin kuin erillisistä tietosaarekkeista ja siitä, että tärkeää asiakasdataa löytyy vaikka niin kuin ihan työntekijöiden vihoista puhtaasti, mikä sitten taas pitäisi olla jossain yhteisesti käytössä. Toisena vaiheena tässä hommassa on se, että päästään hallitsemaan sitä tietoa, mitä meillä on, eli ajan käyttö tehostuu ja sitten taas toisaalta ihan pyhässä yksinkertaisuudessaan voidaan saada lisämyyntiä vaikka sillä, että tarjousten seuranta tehostuu. Niin se on tämä toinen vaihe tässä CRM-järjestelmän hyödyissä. Ja kolmantena totta kai, että jos nämä ensimmäinen ja toinen vaihe on mennyt pulkkaa, niin on parempi asiakastyytyväisyys, eli siihenhän tähdätään. Eli toinen oikeaan reunaan nyt vielä ilmestyi tämä luo, pidä, yllä ja syvennä, niin sehän nyt on se mikä on niin kuin CRM:n syvä tarkoitus. Onko Sarilla jotain lisättävää asiaan? Eikö se on just näin. Mutta kun puhutaan tuosta rakennusalasta, niin yleisimmät haasteet, niitä on joitakin tässä listattuna, mutta me ollaan näitä ratkaisuja tehty hyvin erilaisille yrityksille rakennusalalla ja hyvin erilaisiin tarpeisiin. Ja siellä on ehkä 3 sellaista perustyyppiä, tilannetta, joista ensimmäinen on, että yritys tarjoaa suoraan palveluaan tai tuotettaan sille ostavalle taholle. Milloin tarvitaan perinteistä myyntiputkiseurantaa ehkä siitä, että mitä ollaan tarjottu ja koska niitä on seurattu ja mitä ollaan voitettu ja hävitty. Toinen skenaario on oikeastaan siitä, että tarjotaan johonkin projektiin, rakennushankkeeseen sitä omaa tuotetta tai palvelua, mutta se, että se sama tarjous voi mennä useammalle eri taholle. Eli sanotaan nyt vaikka, että rakennusyhtiöistä, että sä tarjoat sitä omaa tuotetta sekä NCC:lle että BEABille, niin pitää päästä seuraamaan sitä myyntiputkea niin, että se kertoo sen oikean todellisuuden, eikä myyntiputken arvo kertaan. Ja kolmantena vaihtoehtona on oikeastaan sitten vielä se, että sen lisäksi, että meillä on tämä rakennushanke, johon me tarjotaan, me voidaan tarjota sille NCC:lle sekä BEABille, mutta voi olla, että yrityksen palvelu- tai tuoterepertuaarissa on useampia tuotteita, joita tarjotaan siihen samaan hankkeeseen. Eli sanotaan nyt vaikka, että hei, me tarjotaan sinne kaakeleita ja sen lisäksi vaikka kiukaita, ja sitten vielä tarjotaan niitä eri tahoille, niin pitäisi saada tästä sellainen kokonaisvaltainen näkymä. Mutta tähän liittyen just, niin mitä mulla tässä dialla nyt tällä hetkellä on, niin mitä kontakteja meillä on, sehän nyt on lähtökohta kaikkeen tekemiseen, riippumatta nyt siitä, että oliko ne sidosryhmiä vai kumppaneita vai asiakkaita tai potentiaalisia asiakkaita, niin lista kaikista kontakteista. Sen jälkeen se, että missä rooleissa nämä kyseiset tahot toimii näissä eri projekteissa, mitä myyntimahdollisuuksia meillä näihin on, eli just puhutaan siitä myyntiputkesta ja siitä, että kenelle tarjottu ja mitä ja koska. Yhtenä tärkeänä elementtinä näissä ratkaisuissa on hyvin usein myös se, että kun puhutaan näistä rakennushankkeista, että mihin projekteihin meidät on määritelty. Eli siellä on vaikka joku arkkitehti, joka on määritellyt
meidät siihen kyseiseen hankkeeseen, niin ketkä ne määrittelijät yleensä on, mitkä toistuu, ja jos joku tietty määrittelijä on mukana tietyssä hankkeessa, niin onko sitä etua meille vai päinvastoin, että yleensä silloin ei kauppaa sitten ehkä kenties saataiskaan. Sitten vähän liittyen vielä siihen, mitä äsken tosiaan sanoin, niin että kenelle kaikille olemme tarjonneet samaa asiaa, samaan projektiin liittyen, ja sitten taas se kolmas vaihtoehto oli tämä, että useampi myyntimahdollisuus samaan projektiin, että miten sitten hallitaan tätä kokonaisuutta. Ja asiakasdataahan on väistämättä muissakin järjestelmissä kuin CRM:ssä. Faktanetti on yksi näistä rakennustietokannoista, josta saa tietoa näistä kaikista hankkeista. Jos osassa asiakasratkaisuja ollaan integroiduttu kyseiseen työkaluun. Sitten on totta kai laskutusjärjestelmät, toiminnanohjausjärjestelmät, mitkä on hyvin tyypillisiä kohteita integraatioille, ja ihan totta kai tähän perusarkeen liittyen niin integraatio sitten Outlookin kanssa. Tähän kohtaan tuli mieleen semmoinen, että jos teillä on jotain kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä, mutta ettei tämä flow mene tässä nyt poikki tai mitään, niin me vastataan sitten lopussa näihin kysymyksiin, mitä sieltä esitetään. Yes. Hyvä pointti. Tosiaan, niin kuin kerroin, niin hyvin useasti asiakkailla on vaikka sitten se toiminnanohjausjärjestelmä siellä valmiina olemassa, tai sitten jossain palvelimen kulmalla asiakkuuksiin liittyvää dataa. Ja niitä Exceleitä, Word-tiedostoja, Outlookia, vihkoja, mitä kukakin nyt käyttää, niin siitä tulee aikamoinen, miten se sanoisi, viidakko. Ehkä, onko se hyvä sana? Niin, tätä me pyritään välttämään, jotta päästäisiin ihan oikeasti kiinni siihen, että päästäisiin sitä aikaa käyttää tehokkaammin ja saataisiin joku tolkku siitä, että kenen kanssa toimitaan ja kenen toimesta. Että se ei olisi niin kuin työntekijöiden omistuksessa se asiakkuuksiin liittyvä data. Ja mitä tämä tarkoittaa nyt sitten Limessä, niin Lime CRM on tuolla keskiössä. Tuolla renkaan sisällä meillä on erilaisia tietoja. Siellä on ylhäällä nämä hankkeet, eli jos nyt vaikka integroiduttaisiin tämän Faktanetin kanssa täällä, niin me voitaisiin Faktanetista poimia kaikki meitä kiinnostavat hankkeet Lime CRM:ään sitten jatkotyöskentelyä varten. Näihin hankkeisiin liittyy sitten olennaisena osana se, että mitä ollaan tarjottu, mitä myyntimahdollisuuksia meillä linkittyy noihin kyseisiin hankkeisiin. Ja on dokumentteja. Nämähän voi nyt sitten olla niitä tarjouksia, mahdollisia sopimuksia, sähköposteja, kaikkea, mitkä liittyy teidän tekemiseen. Sitten on tehtävät, eli voidaan taas integroitua sen Outlookin kanssa. Eli jos laittaa itselleen vaikka muistutuksen, että hei, seuraa tätä tarjousta, niin Lime muistuttaa, Outlook muistuttaa, ja sitten tietenkin olisi hienoa vielä, että oma kännykkäkin mahdollisesti muistuttaisi näistä Outlookiin siirtyneistä tehtävistä. Sitten meillä on sitä historiaa, eli mitä me ollaan tehty, kenen kanssa ja koska, mitä ollaan keskusteltu ja millaisia asioita siellä on tullut esille, niin kaikki se sellainen asiakaskontakteissa tapahtunut tieto olisi hyvä tallentaa keskitetysti yhteen paikkaan, mikä nyt olisi tämä Lime. Ja tähän nyt tietenkin liittyy sitten isossa osassa nämä, että ketä kontakteja meillä on ja missä rooleissa he toimivat. Ja yhtenä linkkinä vielä sitten tämä ERP täällä, eli toiminnanohjausjärjestelmä, tai laskutusjärjestelmä joissain tapauksissa. Eli että jos halutaan vielä saada niin kun asiakkaan myyntilukuja esimerkiksi näkymään Limen puolella, niin sitten integroidutaan koko siihen järjestelmäympäristöön, mikä asiakkaalla on käytössä. Mutta hirveän tärkeää tässä hommassa nyt kaiken kaikkiaan kuitenkin se, että use only what you need. Eli vaikkakin moni asia on mahdollista, ja tuossa demossa, mitä ihan kohta teille näytetään, niin siellä on huomioitu tämä laajin esimerkki tosiaan siitä, että tarjotaan usealle toimijalle ja sitten ehkä vielä eri tuotteita siihen samaan projektiin liittyen, niin että saataisiin siitä joku tolkku, niin
ratkaisu on aina asiakkaansa näköinen, että pidetään se mielessä. Onko Sarilla jotain, mitä haluaisit vielä kertoa ennen kuin mennään tuonne demoon? Kyllä tämä aika tämmöisenä hyvänä wrap-upina tulee mun mielestä tässä vaiheessa, että tosissaan ei muuta kuin sure by sure. Asiaan. Yes, näin me tehdään. Tässä on Limen käyttöliittymä. Windows-pohjaisesta työkalusta kyse, eli valikot ylhäällä, suhteellisen tuttuja varmasti monelle. Meillä on tässä vasemmassa reunassa tämmöinen Action Pad-alue, mihin me ollaan visualisoitu muutamia asioita. Sen lisäksi tässä vieressä on sitten näitä portteja, oikeastaan samalla ideologialla, mitä mä näytin äsken tuossa PowerPoint-esityksessä. Eli meillä on yrityksiä, kenen kanssa toimitaan, ja näähän nyt voi tosiaan olla sitten niitä potentiaalisia asiakkuuksia tai toimittajia tai määrittelijöitä tai aktiivisia asiakkaita, eli eri rooleissa toimivia tahoja tai eri statuksella olevia. Seuraavassa välilehdessä löytyy kaikki henkilöt, kenen kanssa me ollaan tekemisissä ja heihin liittyvää dataa. Sitten on listassa kaikki hankkeet, mistä keskusteltiin tuossa aikaisemmin. Tarjoukset, mitä näihin ollaan lähetetty. Ja sitten nämä roolit, eli jos ollaan nyt tarjottu sille PAPille tai NCClle esimerkkinä, niin missä vaiheessa nämä kyseiset hankkeet tai kaupat menee, ja viimeisenä vielä tehtävät. Ja alhaalta täältä löytyy vielä, vähän nostan tätä täältä esiin paremmin, niin kerrottiin tuossa, että meillä on tosiaan Outlook-integraatio olemassa, niin kaikki kalenterimerkinnät, kontaktit, sähköpostit pystytään linkittää täältä. Eli jos mä haluaisin nyt vaikka jonkun tärkeän sähköpostin tallettaa Limeen, niin mä voisin ottaa täältä vaan kiinni, tiputtaa sen tänne Limen päänäkymään, ja se lähtee hakemaan mulle sitä, että onko Sari Mattero järjestelmässä, ja näköjään hän on hommissa Nyströms arkkitehtifirmassa, ja kuvaukseen tuli nyt suoraan sitten sähköpostiotsikko. Mä voin painaa tallenna ja sulje, ja tämän jälkeen tämä kyseinen sähköposti löytyy tuolla kyseisen yrityksen alta. Laitetaan se nyt vielä toistaiseksi tuonne alas vähän jempaa. Mutta miten tästä sitten päästään eteenpäin? Niin yrityslistassa täällä on nyt aika paljon kontakteja. Tuolta alhaalta näkee, että täällä on 10 000 plus riviä yrityksiä. Jotta tästä saadaan jotain tolkkua, niin meillä on erilaisia valintoja ja suodatuksia, mitä ollaan tehty. Eli nyt mulla on tuolla valittuna kaikki. Mä voisin myyjänä olla kiinnostunut siitä, että hei, että ketkä onkaan mun omat asiakkaat. Tai vaihtoehtoisesti vaikka, että ketkä onkaan mun prospektit. Ja aina näkymä suodattu. Mulla on nyt täälläkin 529 osumaa, ketkä on mun potentiaalisia asiakkuuksia. Tai jos ajatellaan, että hei, ketkä se määrittelijät olikaan, löytyy 12. Eli listoja voi olla erilaisia palvelemaan eri rooleissa toimivia henkilöitä yrityksessä. Ja toisella puolella meillä on perustiedot, tai itse asiassa näkymä, jonka nimi on perustiedot. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että mitä mulla näissä sarakkeissa näkyy. Eli nimi, kaupunki, tila, kuka meiltä on vastuuhenkilö tähän kyseiseen yritykseen, toimialaa, segmenttiä, puhelinnumeroa, käyntiosoitetta, postinumeroa ja niin edelleen. Jos mä lähden katsoa, että mitäs mä myyntitiedoista nähdäänkään, niin mun näkymä on taas toisenlainen. Ja tässä tapauksessahan nämä liikevaihtotiedot tulee sieltä toiminnanohjausjärjestelmästä, ja me näytetään ne täällä Limen puolella sitten taas niin kuin käyttäjälle. Eli jos mua nyt vaikka kiinnostaisi, että hei, myyntitrendi korkea, mitäs yrityksiä meillä on, kenen myyntitrendi tällä hetkellä on korkea. Ja sanotaan näistä, että mua kiinnostaisi vaan nyt vaikka Sarin kontaktit. Onhan sulla ollut kuin yksi? Huonosti menee. Eli mä pystyn suodattamaan tätä näkymää tästä eteenpäin niin pitkälle kuin halutaan. Ja itse asiassa, jos otetaan vielä tuo myyntitrendi tuolta pois ja vaihdetaan vielä vaikka näkymään tuonne
perustietoihin, niin sanotaan tässä listassa, että mua kiinnostaisi tietää, että mitäs aktiivisia asiakkaita meillä on vaikka Oslossa. Niin mä voin lähteä tänne pikasuodattimeen kirjoittaa Oslo. Ja niin kuin näette, niin lista suodattuu. Nyt on 3700 ja rapiat kontaktia. Ja jos mä lähden kirjoittaa tänne aktiivinen, niin nyt ollaan 5. Eli hyvin nopeastikin voidaan olla yli 10 000 kontaktista 5 rivissä tahoja. Ja sama periaate toimii totta kai meillä järjestelmässä jokaisessa paikassa, jokaisella välilehdellä, minkä lisäksi pystyy vielä suodattamaan näistä sarakkeista tosissaan, mitä äsken jo vähän katsottiin. Eli jos minua tosissaan kiinnostaisi nyt vaikka vaan ne aktiiviset asiakkaat ja sanotaan sitten vaikka prospektitkin vielä ja sen jälkeen mä sanoisin, että näytän ne nyt vaikka sitten vaan Sarin ja Lauran osalta ja olisiko Erkallakin täällä jotain. Ja sitten mua kiinnostaisi vaikka vaan putkiasentajat. No ei ole kuin yhdessä. Mutta pointti se, että voidaan suodattaa näitä sarakkeita niin pitkälle kuin halutaan ja hakea sitä haluttua otosta. Tästä vasemmasta laidasta vielä näistä väripalkeista, niin me pyritään nostamaan tänne esille sellaisia käyttäjää tukevia elementtejä. Eli jos esimerkiksi täällä nyt on, että 13 seurattavaa projektia, niin kun mä klikkaan tätä, niin Lime vie mut tuonne hankekortille ja näyttää sieltä mulle nämä 13 projektia tai hanketta, jota ei ole seurattu viimeisten 30 päivän aikana. Eli siellä ei ole mitään merkintöjä tehty viimeisen 30 päivään näille hankkeille, mikä ehkä antaa pientä indikaattoria siitä, että pitäisikö asiaa edistää tai todeta, että tämä ei ollutkaan ehkä meitä kiinnostava. Sitten meillä on täällä tällainen kuin 495 yritystä, jotka kaipaa huomiota. Kun mä klikkaan sitä, niin te näette, että täällä on valinta, ei historiamerkintöjä viimeisten 90 päivän aikana. Eli taas voidaan katsoa, että tämä voisi itse asiassa olla jopa vielä käyttäjäkohtainen, niin tässä mä halusin nähdä vaan, että missä mun kontakteista nyt ei ole ollut mitään tapahtumia viimeisen 90 päivän aikana. Ja sitten mä voin katsoa, että no kenelle mä soitan tai miten mä toimin. Viimeisenä täällä on vielä, että 24 hiljattain päivitettyä projektia. Eli kun mä tätä klikkaan, nyt mä näen hankkeet, jotka on viimeksi päivitetty, eli ne kaikista aktiivisimmat. Yes. Mennään katsomaan vähän tarkemmin, että mitä tämä ratkaisu on syönyt, että mikä se pihvi niin sanotusti täällä nyt olisi liittyen juurikin niihin yleisimpiin haasteisiin, että mitä tuolla aikaisemmin puhuttiin. Juurikin tämä hankekortti, niin totta kai täälläkin on taas useampia tapoja suodattaa tätä tietoa, eli jos mulla on valinta kaikki, niin täällä on 277 riviä hankkeita. Jotta tästä nyt saisi jotain tolkkua irti, niin mä voisin ottaa vaikka, että hei mun oma myyntiputki, että mitä mulla siellä on, milloin tässä on ehkä taas vähän enemmän järkeä tässä näkymässä. Ja mikä mua nyt tänään kiinnostaa, niin on saunaosasto Lundelogiikille. Eli me avataan tämä hankekortti. Sille on joku projekti, ID olemassa ja nimi, eli saunaosasto Lundelogiikille. Tämä kyseinen hanketieto saattaisi jopa löytyä sieltä Faktanetista, jolloin minulla on täällä kenttä, että päivitetty integroimalla, ja koska siis tosiaan viimeksi. Ja täältä tulee yleistä projektitietoa, eli jos me se Faktanetin kanssa keskusteltaisiin, niin me voitaisiin määrittää sieltä itseämme kiinnostavat kentät, joihin liittyvä tieto sitten niin kuin siirtyisi Limen puolelle. Eli minulla on täällä aihe, saunaosasto Lundelogiikille, kiinteistön nimi, ei ole ehkä kylläkö toi, kuvaus, uusi saunaosasto uima-altainen Lundelogiikille, 2 allasta, toinen porealas, eli mikä nyt koetaan, että on sitten tärkeää tietoa tähän kyseiseen hankkeeseen liittyen, ja sitten siitä osoitteesta, että missä ollaan ja mikä maakunta, hankkeen arvo, ja sitten
nämäkin tiedot totta kai päivittyy Faktanetissä vaiheittain sitä mukaan, kun kyseisestä hankkeesta tiedetään lisää. Eli koska rakentaminen kenties alkaa tai hanke alkaa, niin kaikki nämä tiedot tulee Faktanetista sitten sitä mukaan, kun sitä tietoa sinne saadaan. Sen jälkeen on oma projektitietoisuus. Eli jos pystytään jotenkin arvioimaan se, että missä vaiheessa meidän osuus tässä kyseisessä hankkeessa nyt sitten alkaisi, eli jos on kyse nyt vaikka saunaosasta Lundalogiikille, niin jos me oltaisiin siellä nyt vaikka myymässä niitä meidän laattoja, niin koska me päästään laatottamaan täällä kyseisessä kohteessa, niin koska mahdollisesti se oma osuus siellä päättyy. Täällä on myös täppä määritelty, eli meidät on määritetty tänne kyseiseen hankkeeseen arkkitehtitoimisto Nyströmin puolesta. Vastuumyyjä tälle kyseiselle kaupalle olen minä. Ja sitten täällä on vähän ennakoitu jo sitä, että kuka mahdollisesti se projektipäällikkö tulisi olemaan. Omat myyntitiedot osiosta löytyy sitten se oma kaupan arvo, että minkä arvoinen tämä kyseinen kauppa olisi nimenomaisesti meille. Millä todennäköisyydellä myyjä arvioi tämän kaupan toteutumista juuri meidän suuntaan. Ja sitten se laskee siitä tämän painotetun arvon. Tämä myyntimahdollisuus tai hanke on tällä hetkellä tilassa tarjous. Ja tarjous on tosiaan lähetetty 8.3. ja tilausta odotetaan huhtikuussa saapuvaksi. Täältä alhaalta näkee suoraan nyt sitten, että mitä tahoja tähän kyseiseen hankkeeseen liittyy ja missä rooleissa he toimivat. Eli Nyströms Arkitekter, eli he ovat toimineet määrittelijänä tässä kyseisessä hankkeessa ja kuten sanottu, niin he on osa kyseistä projektia. Sen jälkeen täällä on NCC, PEAB ja kilpailijanakin näyttää olevan vielä yksi taho. Ja ne tarjoukset, mitä tänne kyseiseen hankkeeseen on tarjottu, niin meillä on lähtenyt täältä tarjous sekä NCClle että PEABille. Ja niiden arvot on nämä. Jos me klikataan NCCn tarjouskortti auki, niin me nähdään, että okei, tarjous NCClle, mihin hankkeeseen, no se oli se saunaosasto Lundalogiikille. No NCC AB tässä tapauksessa on nyt se taho, kenelle se tarjous lähtee, ja sieltä meidän yhteyshenkilönä on Roland Andersson. Tämän kyseisen tarjouksen on tehnyt Anna Johansson ja sen arvo on tämän verran. Ja täältä nähdään nyt sitten, että koska tarjous on lähtenyt asiakkaalle tai NCClle. Ja sama juttu koskee myös PEABia. Historian välilehdeltä nähdään kaikki historia, mitä tähän hankkeeseen liittyy. Eli täällä on nyt linkki siitä, että ollaan se tarjous laitettu menemään ja tuosta voisi tarjoustakin tarkastella. Sekä nähdään, että mikä on se seuraava tehtävä. Mut jos mennään katsomaan vielä tarkemmin nyt sitä tilannetta, että sanotaan, että NCC tässä tapauksessa nyt vaikka saisi tämän hankkeen, että he valikoituisi tässä nyt sitten rakennuttajaksi, niin tämän hankkeen tilahan päivittyisi silloin sopimusvaiheeseen. Kun mä täältä valitsen sopimus, niin mä saan auki uuden ikkunan, josta mä voin valita, että yes, NCCn tarjous ja siitä tuloksena oli nyt sopimus. Mä voin tallentaa sen ja silloin Lime automaattisesti päivittää mulle tulla taustalla tiedot oikein, ilman että mun tarvii avata kaikkia kortteja erikseen. Ja samalla mä voin päivittää täällä myös, että tuohon roolikortin, eli rakennusurakoitsijaksi on valikoitunut NCC, niin painan tallennan. Niin kuin nähdään, tänne tuli hanke saatu, NCC, ja jos me mennään katsoa tarjousvaihetta, niin täällä on sopimus päivitetty NCC. Rooleihin liittyen, niin jos minua nyt kiinnostaisi vaikka vielä tarkemmin se, että mitä me tiedetään tästä määrittelijästä,
niin klikkaamalla tuota linkkiä mä saan yrityskortin auki. Yrityskortin kenttävalikko riippuu taas asiakkaan tarpeesta, mutta tässä mun esimerkissä täällä on ihan perustiedot, eli mikä nimi yrityksellä on, puhelin ja kotisivut. Osoitetiedot on laitettu jemmaan rajoittimen alle, eli täällä on nyt ihan puhtaasti postiosoite ja käyntiosoite kyseiseen yritykseen. Ja sen lisäksi mulla on täällä hallinnolliset tiedot, eli onko tämä yritys aktiivinen vai ei ja mikä heidän yritys on. Segmentointitietojen alta löytyy se, että kuka meiltä nyt on vastuuhenkilö tähän kyseiseen yritykseen, ja Erkka Heinola on nyt se pääkontakti täällä, ja tosiaan määrittelijä on nyt se tila tälle kyseiselle taholle, ja segmenttinä toimii arkkitehti. Mä näen täältä kaiken historian, mitä linkittyy tähän kyseiseen yritykseen, eli mitä niiden kanssa on tehty ja toimittu. Ja täällä itse asiassa näkyy myös tuo sähköposti, mikä me talletettiin tuolta Outlookista aikaisemmin yhden puolelle. Eli pääsisin suoraan käsiksi kyseiseen asiakirjaan myös tästä. Kaikki henkilöt, jotka on hommissa Nyströmillä, löytyy täältä toiselta välilehdeltä. Ja jos minua nyt kiinnostaisi tietää enemmän Sarista, että kuka se Sari olikaan ja mitäs kaikkea me ollaan sen kanssa tehty, niin Sarin henkilökortilta löytyy hänen yhteystietonsa, hänen asemansa tässä tapauksessa, ja tänään Sarppaa kiinnostaa näköjään purjehdus. Postituskenttä löytyy myös, eli Sarille on laitettu, että joulukortti ja kesätervehdys lähtee hänelle. Me nähdään myös täältä, että missä projekteissa Nyström on ollut mukana ja missä tilassa nämä menee. Eli toisin sanoen, että jos Nyström on esimerkiksi toiminut määrittelijänä meille joissain hankkeissa, niin että ollaanko me nämä saatu vaiko ei. Kaikki asiakirjat löytyy seuraavalta välilehdeltä, eli täällä on nyt myös se sarjalta saatu sähköposti äsken, mikä tallennettiin, ja seuraavasta sarakkeesta löytyy tosiaan tehtävät, että ollaan sovittu Nyströmin kanssa, että soitetaan heille 10.4. Mennään takaisin vielä tänne hanketasolle. Eli aamulla, kun sitä tulee töihin ja alkaa miettimään, että mitäs hommia mulla olikaan työpöydällä, niin tämä hankevälilehti kaiken kaikkiaan on hirveän hyvä paikka, mistä aloittaa. Eli täällä voi taas suodattaa, että hei, näytäpäs mulle kaikki, mitkä meillä on tarjousvaiheessa, tai mulla on tällä hetkellä tarjousvaiheessa. Mä voin miettiä, että kenelle mä soitan ja mikä se seuraava steppi nyt tässä kyseisessä hankkeessa tai projektissa oli. Ja oikeastaan sitten yhtenä tärkeänä elementtinä on tosiaan sitten tämä rooliosuus täällä. Eli nythän mulla on täällä kaikki näkyvissä, kaikki riippumatta siitä, että oliko nämä nyt voitettuja vai hävittyjä vai missä vaiheessa ne menee. Mutta sanotaan, että jos mä otan listan, että hävityt projektit, niin mä näen suoraan täältä nyt, että onko meidät esimerkiksi oltu määritelty tähän kyseiseen projektiin. Ja tässä tapauksessa nyt 1/5 on ollut niin, että meidät on määritetty ja me ollaan silti hävitty se. Versus se, että jos mä ehkä katsoisin sitten sitä, että vaikka tästä näkymästä sitä, että missä tapauksissa me ollaan tultu sopimukseen. Me ollaan 17 hankkeessa tultu nyt sopimukseen, joista 16 on ollut niin, että meidät on määritelty siihen kyseiseen hankkeeseen. Eli mikä arvo sillä sitten on, että onko meidät määritelty vai ei, että saataisiin se kauppa ihan oikeasti kotiin. Ja totta kai tätä voisi nyt sitten taas tässäkin näkymässä tilanteen tarpeen mukaan suodattaa vaikka niin kuin arkkitehdin mukaan vielä ja katsoa, että mitäs arkkitehtejä täällä nyt vaikka on ollut määrittelemässä meitä kyseiseen kauppaan. Tässä nyt näin niin kuin pääpiirteittäin. Olisiko Sarilla jotain, mitä sä haluaisit vielä tähän
No sen tähän verran tietysti, esimerkkidemoon lisätä? joo, sen verran tietysti muistutuksen vuoksi, että tässä niin kuin on aika tämmöisiä laajoja kokonaisuuksia, mitä ollaan käyty ja Laura on hienosti siellä selittänyt, mutta että tämähän on siis vain demo, eli käydään sitten aina niitä vähän kenttiä ja niitä nimikkeitä, että jos täällä nyt on jotain sellaista näkynyt, mitä heti ajattelee vaikka, että no onkohan tämä nyt ihan olennaista meidän kannalta, niin huoli pois, tämä on demo. Ja muuten yksi asia vielä, otetaan tuot sarakasuodatukset nyt vekka, niin oli tämä pipeline vielä, mikä meillä oli itse asiassa piilotettuna. Eli tämä myös näkee suoraan, kun järjestelmä kirjautuu sisään, niin hyvin visuaalisesti sen, että mitä meillä menee missäkin vaiheessa. Ja jos mä nyt valitsen täältä kaikki tuolta alhaalta ja klikkaan tarjousta, niin nämä on myös pikolinkkejä siihen, että Lime taas avaa sulle listan niistä kyseisistä hankkeista, mitkä on tarjousvaiheessa, tai vaihtoehtoisesti, no ei sopimusvaiheessa ollut mitään nyt sitten. Mutta siis joka tapauksessa niin, sen mukaan, että mitä meillä on missäkin vaiheessa menemässä, niin Lime antaa syötteitä siitä. Ja näähän on sitten myös niin, että voisi tarkastella myös sitä omaa myyntiputkea, että mitä mulla itselläni menee eri vaiheessa. Että joko koko organisaation myyntihenkilöstön näkökulmasta tai sitten vaan siitä omalta tontilta, että missä mennään. Jees. Mennään takaisin tänne meidän esitykseen. Eli tuossa katsottiin Limeää äsken, meidän yhtä esimerkkidemoa, ja juurikin nyt näiden elementtien näkökulmasta, mitä tuossa aikaisemminkin puhuttiin. Eli meillä oli siellä ne hankkeet, tarjoukset, kaikki näihin liittyvät asiakirjat, henkilöt, historia ja tehtävät, ja tosiaan sitten nämä linkitykset niin kuin näihin ulkopuolisiin tietojärjestelmiin. Eli hyvinkin näppärästi pystytään hyödyntämään sitä tietoa sitten Limen puolella, että saadaan se kokonaiskuva siitä, että kenen kanssa me täällä nyt tehdään hommia ja mitä me heistä tiedetään. Oliko meillä, Sari, kysymyksiä? Vielä ei ainakaan ihan hirveästi siellä on Runeberinä oltu ja laiteltu kysymyksiä, että odotellaan vaikka muutama minuutti tässä vielä, jos vielä jotain kysymyksiä tulee. Ja tokihan meihin saa olla jälkikäteenkin yhteydessä, tässä näkyy meidän kummankin yhteystiedot, että omasta puolesta ainakin kiitoksia Lauralle, jolla oli hieno vetovastuu tässä, ja sitten teille kaikille kuuntelijoille. Kiitos myös mun puolesta ja mukavaa päivää. Juurikin näin. Hyvää päivän jatkoa. Moi moi! Moikka moi!